Joo, tosiaan meillä tänään se takaratas vaihto apikkaan. Me otetaan tosta noin tuo takaratas ja laitetaan apikkaan. Ja tänään meillä on tässä mukana myös Emil ja Patu on paskana vissiin. Niin se tulee kohta. 22 millinen. Sillä saa. Paljon veikkaat, että Patu apikka kulkee? Nyt vai mulla välillä? Uudella. Nyt siinä on 11.59. Tulee ole. 65. Niin. Paljon se kulkee nyt ennen? Hanskat ois kyllä koneella. Pitäisikö kojottaa tätä burrikkaa? Niin, Patu safkat niin. Mä voin kyllä varmaan nuolen nää. Häh? Mä voin varmaan nuolen nää. Niin. Pedo hanskat. Mitä mä näen? Mä nuolen nää tomaat. Siellä se Patu tuli. Mut eihän kukaan painut tuota jarroa, miten se meni lukkoon? Eikö se kato. Liikaa paine. Niin, liikaa painetta. Alle paine liikaa. Legit, mistä mä saan vehkeen, millä mä voin mennä sinne niin? Pösö, Vittu korjaa pösöö. Pököötti. No en mä voi, kun mä... No, siis mä korjaan sen heti, mutta... No voiko? Ui. Se on vähän pösöö vaan. Eikö, kato. Keulakulma. Taaksepäin. Ei kun nyt just enemmän, pitää laittaa eteenpäin. Näin. Vielä vähän. Ei, miten niin, mikä vittu. Ratti suorassa. Vitu tenkunen kulma. Otetaan. Ei se tuo kunnossa koskaan. Oikeestaanko vitu tenkunen niinku? Lähti keuliaama tällä päin. Konaa. Anna vaan kunnolla sitä ja keuliaama No niin, konaa siinä. Hei, kulma. Vittu. Anna mulle 5 euroa. Niin. Tää on aivan uusi, anna mennä ei. Ihan paskassa kunnossa. Ei se. Paljon sä maksat mulle, että mä otan tuon vastaan? No vittu, kun ne on niin tiukalla. Mitä vittu saa? Vittu! Ne ei kun sut pitää löysentää, et sä nyt tolleen vaan napsauta mitä. Ei oo musta sitten. Swine to swine shoot. Mikä, onks tuo 8 kokoinen? Joo, ei kymppi. Ei oo. On. Onko? Luota miehen. Otetaanko vettiin? Miksi sä otat vaan sormella tällä? Kato, Kato, annetaan kymppi. katsotaan kymppiä. Joo, ihan paska, ei sovi. 8. Joo, se oli 8 jäi. Niin, se Se menee ihan sormellakin. No. Sitten vähän kenkä. Jos ei järjellä, niin sitten voimaa. Joo. Homma hallinnassa. Homma ei oo hallinnassa vielä. Oikea oppinen jakoavaimen käyttö. Vielä. Sitten kojolle. Vittu kun opi. Anni, väärän kokoinen. Se menee Vedä siis. Ei taida kyllä mennä sisään. Ei oo menossa. Tuku on kaunis. Niin, tosiaan me saatiin tää kiinni. Nyt lähtee kojo. Piikki tuolla poliisi. Joo. No niin, nyt meillä on ammattilainen rallikuski. Ammattilaiskuski. Vittu, että kiihittää. Joo, tässä oli jo huiput. Niinku, kelaa täältä tonne Suetielle, sillä oli jo huiput. Mitä mieltä sä oot? Mä sanon, että on aika hyvä homma. Joo.
Mut mikä vittu sillä kilisee, kun klililililili. En edes tiiä. Tasan. 60, eikö se olisi hyvä? Käytännössä. Nyt oli tenkulle hyvä. Joo, tehtiin ne koeajot. 800. 800 se kulki. Työkännillä. Tyhjäkäynnillä, vapaalla. Neutraalilla. Niin, Kytkipohjassa. niin. Ei usko, että olisi laittaa ykkösvaihetta, kun kulki niin paljon. Liikaa. Aivan liikaa. Kaikki videot mitä te näette, niin se oli ihan vappala. Tuo oli semmonen rollistartti. Joo. Joo. No siis mun on pakko myöntää, että tää on ehkä tenkusin vehe mitä mä oon nähnyt, että... Mä oon vitu samaa mieltä. Ei Dööpi pärjää. Ei pärjää Dööpi. Ei pärjää. No niin, Ui, nyt me laitetaan kiinni tää kamera. Ops. Vähän paha mieli. Jes. Silkkä vähän Mops. äittää. Ai leikkasko se? Strangers.